No niin, tää tutoriaali on nyt sitten tosta mun Sephora-haulistani. Elikkä mä teen kaikilla noilla Sephora-haul-tuotteilla mun kasvoni. Mulla on pohja tehty jo tolla Narsin meikkivoiteella. Ja nyt mä teen mun luomivärit, sun muut, kaikki loput, mitä tuolta löytyy. Elikkä siis, joo, mä käytän silmiini Naked 3-palettia. Sävyt koitan yhdistää siihen, että kun mulla on tuo Too Facedin Melted, joka on tosi vahvan pinkki se sävy, niin mä ajattelin, että ei tee silmissä hirveän vahvoja, että semmonen kevyt, pinkihtävä, kultainen meikki tulisi silmiin. Yes, joten aloitetaan. Me aloitetaan tällä Limit-värillä tästä Urban Decayn paletista, ja mä pistän sitä suurin piirtein koko luomelle sille pohjaväriksi niin sanotusti. Sitten mä otin tän Nuunerin, joka on vähän sitä tummempi matta. Mä pistän sitä tuohon ulkonurkkaan lähinnä. Ja häivyttelen sitä myös erittäin hyvin. Saatoin myös lisätä vähän Limittiä itsessään sekaan, että se häivyttyisi paremmin. Ja mä laitoin sitä myös tänne alaluomelle. En koko matkalta, vaan puoliväliin asti. Sitten vähän glitteriä, eli tämä Bash-luomiväri ihan kuivana tähän koko luomelle. Ja sen jälkeen toista glitteriä nimeltä Dust tähän sisänurkkaan tuomaan vähän valoa ja kirkkautta. Sitten mä halusin kokeilla sitä Perversion kynää tonne sisäpuolelle, että kuinka hyvin se pysyy siellä. Ja mä pistin sitä ensin sinne. Ja tää on tosi pehmeä ja pigmenttinen, mutta ei se silti tuolla vesirajassa pysy mun mielestä yhtään niin pitkään kuin mikään muukaan lineri. Sitten mä otin vähän tämmöisellä viistopäisellä siveltimellä ja tein noin linerit vähän semmoseksi kissamaisemmaksi, koska mä tykkään niistä sillain. Sitten mä taivutin ripset ja mä työnsin tosi monta kerrosta tätä Better Than Sex ripsiväriä Too Facediltä. Tää on tosi hyvää, mä tykkäsin tästä, mutta tää on niin pigmenttistä, että mä en meinannut saada pestä sitä niinku itseltäni pois seuraavana päivänä. Elikkä ottakaa se huomioon. Ja näin, tässä on mun valmiit ripset. Ja sen jälkeen mä käytin tätä Too Facedin lip. Melted lip tuotetta, elikkä siis mikä tämän sävyn nimi oli, tai Marshmallow. Joten tässä olisi tämä mun Sephora-haulin meikki nyt valmiina. Mä en oikein tiedä, mikä tämän nimi vielä tulee olemaan, mutta tältä tämä kaikki näyttää tällä hetkellä. Ja jos haluat tietää vähän tarkempia mielipiteitä, niin mä linkkaan ton haulin vaikka tähän näin, niin saat sitten käydä sieltä katsomassa. Niin nyt kun mä oon kokeillut näitä, niin mä kuvaan sen nimittäin, niin mä osaan kertoa teille vähän parempia mielipiteitä ehkä siitä. Yes. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!